Noin. Tehtiin vähän tilaa tuolle muistikortille, kun siellä meinasi olla vähän vajetta ja tilan puutosta, ettei mennä oikein mahtua mitään, mutta nyt mahtuu taas. Joo, täytyy sanoa tästä päivästä semmonen homma, että kukaan ei ole niin viisas kuin lääkäri on viisas, että tosiaan, että jos 6 vuotta on kuvitellut, että olen semmoinen sairas, että olen parantumattomasti sairas ja tulen siihen sitten jossain vaiheessa heittämään veivini. No, kuten me kaikki kuollaan kyllä jossain vaiheessa joka tapauksessa, että eihän me tänne kukaan ole jääty kuppaamaan eikä tietenkään jäädäkään, mutta se vaan, että sä oot niinku kuvitellut niinkin kauan sitä asiaa, että siinä käy silleen ja syönyt siihen turhia lääkkeitä ja näin. Ja sit sä kuulekin jonain kauniina päivänä, että ei sulla mitään vikaa olekaan, niin täytyypä sanoa, että se on aika merkillinen tuntemus siinä kohtaa kyllä toisaalta, että vaikka sä ootkin osannut ehkä asennoitua siihen asiaan, että näin saattaa myös olla, että se välttämättä ei olekaan mitään, niin on se siitä huolimatta aika mielenkiintoinen juttu, että nyt joutuu niin kun asettaa itsensä uudestaan alkuun siinä mielessä, kun on tässä tullut tehtyä kaikkia juttuja jo sen takia, että tulee tehtyä ne sitten ennen kuin on myöhäistä tehdä, niin nyt sitten joutuu asettaa itselleen uusia tavoitteita vaan sen takia, että onkin ehkä enemmän aika kuin kuvittelikaan tässä vielä. Mutta en tiedä. No, täytyy olla toisaalta hirveän tyytyväinen, että se meni sillä tavalla, että ei ole sitä parkkista, koska siitä parkkiksesta kuitenkaan ei olisi voinut selvitä sillä tavalla, että sitähän ei voi parantaa ja se etenee ja jatkuu vaan, mutta kun vastaus kysymykseen, että miksi ihmeessä sitten on jotakin oireita, niin se johtuu sitten, kun oli pakko keksiä joku selitys tähän kohtaan, että ei voi selittämättäkään lähettää eteenpäin, niin se, että ihmiset on yksilöitä ja jotkut toiset ihmiset on kankeampia kuin toiset ihmiset, ei ole jotenkin kädet pikkasen vapisee enemmän kuin toisen. Mutta en mä käsien vapinaa kyllä allekirjoita, koska mua ei yleensäkään missään jännitä niin hirveästi ainakaan, siis soittaminen jännittää. Mutta niin kuin tämmöinen muu höpöttely ei jännitä, joten ei se siitä kyllä ainakaan siinä kohtaa johdu. Mutta se on sitten jotain muuta, että se ei ole sitten mikään Parkinson, että näin kaiken puolin hyvä juttu se kyllä sitten oli. Ja no, täytyy nyt ruveta suhtautua sitten asiaan sillä tavalla, että kai sitä sitten ollaan täysin terve. Ja kyllähän se toisaalta se neuropsykologilausuntokin sitä jo kertoi, että ei voi oikein kauheita vikaa olla, jos kerran muisti on parantunut huomattavasti siitä, mitä se oli 2007 esimerkiksi. Että kyllä, voi sanoa, että voi mennä sitten hyppäämään laskuvarjohyppyjä ja niin se sanoi myös, että ratsastamaan ja ajamaan autolla ihan normaalisti ja kaikennäköistä muutakin normaalitilaa elämäntilanteiden mukaan tehtäviä juttuja, että mitään ei tarvitse yrittää olla niin kuin tekemättä, vaan sen takia, koska et ole oikeasti sairas. Mutta mä tiedän semmoisen jutun, että tuommoisessa pystyy hirveän helposti huijaamaan, että jos yrittää näytellä sairasta, niin siinä pystyy näyttelemään, että ainoastaan missä kohtaa ei pysty huijaamaan on se, että ei pysty tosiaan huijaamaan noita tuommoisia testejä vastaan, että kun otetaan kuva päästä, niin se mitä siellä on, niin se näkyy siinä kuvassa ja sitä ei pysty huijaamaan. Mutta muuten ton pystyisi kyllä huijaamaan silleen, että käyttäytyy tietyllä tavalla ja tekee tietynlaisia juttuja ja asennoituu siihen asiaan, että mulla on se, niin sitten se kyllä toimii ihan hyvin ja sillä lailla. Kuten sanottu, niin kun sitä kuitenkin on ihminen varmastikin, joka pystyy tosiaan huijaamaan vaikka mummuansa, niin kai sitä sitten pystyy huijaamaan psykologiakin. Ne ei mitään neuropsykologia, kun näitä neurologejakin sitten näköjään. Mutta kuva sitten kertoo semmoisen totuuden, että ei se olekaan mitään ja sillä tavalla. Eli siinä sitten se säälin kerjääminen loppui siihen paikkaan. Kukaan ei enää säälikään rampaa sairasta invaliidia, koska semmoista rampaa sairasta invaliidia ei ole olemassakaan. Vaan on terve ja hyväkuntoinen ihminen, millä menee päinvastoin periaatteessa aivojen puolella vähän lujaa. Että siellä oli merkkiaineet kulkenut päinvastoin erittäinkin tehokkaasti molemmin puolin, että ei ollut mitään hidastumia ja hyytymiä tapahtunut matkalla, vaan meni tosi kovaa. Ja sen kyllä melkein huomaa aina välillä, että menee kovaa, vaikka se ei nyt semmoista kovaa menoa tutkinutkaan tuo juttu, mutta tunteehan sen muissakin asioista menee liiankin lujaa, niin miksi ei sitten merkkiaineetkin mene tosi kovasti. Kyllä, mutta
Se tämmöisestä hauskasta päivästä sitten, ja tuossa oli tosiaan toi tommonen niin kuin, en tiedä missä järjestyksessä mahtaa sitten mennä, mutta kumminkin tämä, kun väitettiin aivan rytmitajuttomaksi tuossa alkuviikosta, niin yritin sitten todistaa sen, että en mä täysin rytmitajuton kuitenkaan ole. Kyllä mä nyt ainakin jollakin tavalla pysyn ton rytmiryhmän mukana tuossa hommassa, että mikä paukuttaa tasaiseen, että kun vaan pistää sen tarpeeksi hitaalle, että sitten jos se laittaisi tosi nopealle, niin sitten mä en kyllä pysyisi siellä messissä, mutta tuommoisella hitaalla tempolla niin pysyy jollakin lailla kyydissä kuitenkin. Mutta jos olisi täysin rytmitajuton, siis ei ole minkään näköistä rytmitajua missään päin, niin mä luulen, että silloin siinä ei kyllä pysyisi mukana. Ei sitten yhtään. Ja jos ei osaisi lukea ainuttakaan nuottia, ei ensimmäistäkään nuottia. Mä myönnän, että mä en osaa lukea kosketin nuotteja, koska niin kun, eihän se ole mun ala pätkääkään. Mutta niin kun, jos et osaa lukea niin kun tämmöistä riviä, mitä tässä rivillä lukee tässä näin, koska tämähän on ihan normaalia kirjoitusta. Se on vaan tommosilla varrettomilla pilkuilla ja pisteillä ja palloilla ja semmosilla mustilla tai valkoisilla. Ja sitten on tommosia kummallisia avaimia tuossa alussa ja sitten tommosia kummallisia merkkejä, kiemuroita ja koukaroita tuolla. Niin jos ei näistä yhtäkään nuottia osaisi lukea, vaikka tämäkin on tietysti takulla helppo. Tosin mulle se ei välttämättä ole helppo, mutta niin kuin normaali kuluttajalle se varmaan on helppo. Niin ei, jos ei näitä yhtäkään näistä merkeistä osaa lukea, niin ei sit kyllä siitä hommastu hevon vittuukaan siinä kohtaa. Ja toisin sanottuna mä luulen kyllä, että ei jokainen taatelitalla, joka tuolla kävelee tuolla kadulla, niin ei se osaa soittaa edes yksisormisesti sitä ukkonoa tosta noin. Ei vaikka koulussa olisi kuinka sitä tankattu läpi, koska kaikki ihmiset ei periaatteessa ole niin kuin musiikillisesti millään tavalla lahjakkaita. On olemassa myös ihmisiä, jotka ei osaa piirtää siilinkuvaa tai ei osaa piirtää palloa. Et siitä tulee aikuisiälläkin vielä siitä pallosta vaikka soikea tai että siitä ei voi kuvitella, että se on pallo, että se voi olla vaikka kivi tai jotain muuta tämmöistä. Ei kaikkien tarvitse osata kaikkea juttua, mutta vaahtosin vaan itseni puolessa sen verran, että en mä nyt ihan täysin rytmitajuton kuitenkaan voi olla. Se on kaivellut tämän viikon, mutta täytyisi vissiin päästä tuommoisista ajatuksista eroon, ettei saa ajatella mitä muuta ajattelee, koska sit siitä ei tule mitään hyvää seuraamaan. Joo, sitten huomenna on jännittävä päivä, kun huomenna on taas perjantai, että mikähän katastrofi huomenna uhkaa, kun on tämä radiopäivä, mutta eihän sitä koskaan tiedä, mikä sieltä tulee vastaan. Tietysti järkevämpi ihminen olisi ja toimisi asian suhteen niin, että se ei yrittäisi aiheuttaa mitään katastrofia, siis missään päin, ei yhtään missään päin, mutta tällä ihmisellä nyt on tapana vaan hankkiutua kaiken näköisiin katastrofeihin ja luonnostaan ja sillä että aina pitää olla joku pikku katastrofi ovella. Katastrofeja tulee ovista ja ikkunoista sisään ja silleen. Jos niitä ei tule ja eletään niin kuin normaalitilassa, niin elämä on hemmetin tylsää. Ei se ole kiva juttu semmonen ollenkaan, että ettei mitään katastrofin poikasta ole ilmassa. Aina pitää olla jotakin. Muuten ei ole haastetta missään. Aina pitää olla haastetta, koska jos ei ole haastetta ja tulee tylsää, niin sitten tulee semmoinen lamautunut olo, ettei saa mitään aikaa sitten yhtään missään. Niin kuin ei kerta kaikkiaan yhtään mitään. Sitten on kaikki ihan sama. Eli kyllä. Pitää kerätä itselleen vaikeuksia ja haasteita ja tehtäviä ja tämmöisiä. Ja mitä kiireempi on, niin sen parempi toisaalta on, koska sitten pysyy niin kuin vireempänä. Aivot toimii paljon paremmin, kun on pikkasen kiire koko ajan johonkin suuntaan. Mutta näinhän se on nähtävä, että taaskin on kiire johonkin suuntaan ja olisi pitänyt olla jo ja silleen, mutta täällä ollaan vaan niin kuin vouhattu tämän kanssa taas vähän pitkähkösti. Ja tuolla saattaa olla joku väestö tosi kiukkusena tuolla muualla, että missäs helvetin kuusessa sitä taas ollaan kupattu näin kauan, että ei pitänyt eikä pitänyt tehdä sitä tai Juu. Mutta olikohan tässä vaahtoamista tälle päivälle ihan tarpeeksi paljon? Mitäpä luulette? Minäpä luulen, että siinä taisi olla kyllä. Koska tehtiin vähän tälleen tikusta asiaa sit suorastaan. Mutta tämän päivän teema oli tosiaan se, että minä olen terve, minä olen niin terve. Eikö se näy uloskin päin, että minä olen hemmetin terve ihminen. Pää on terve ja terävä kuin partaveitsi. Ja sehän sillä niin pelottavaa onkin. Ai kauheeta.
Mitähän sitten, jos olisi vielä terveempi päästä, niin sittenhän sitä varmaan menisikin todella lujaa. Sitten kaikilla muillakin ympäristössä menisi todella lujaa. Niin kuin niille ei nyt menisi, mutta sellaista. Mutta jos tämän saisi taas ennen aamuyötä vaikka laitettua tuonne, niin sehän olisi ihan tosi varmaan positiivista ja sillä. Mutta joo, jos katsot tämän Sinä hyvä työhaastattelu meni ja tänne niin kuin aamusella, niin onnea matkaan ja menestystä ja pitkää ikää ja kaikin puolin, että toivotaan, että sieltä tärppää jotakin mukavaa pikkupuuhastelua, ainakin muutamaksi kuukaudeksi tuossa välillä, että olisihan se tietysti ihan kotiin päin semmoinen vähän muutosta arkeen, että tulee jotain tämmöistä mielekästä tekemistä tai silleen. Ja sitten, että se paikka, mihin pääsee sitten mahdollisesti, niin olisi kanssa mielekäs. Toivon parasta. Pidän peukkuja. Tsemppiä. Eiköhän se siitä taas. Ja mulla on toi sama juttu keväällä edessä. Mun pitää keksiä kanssa, minkälaisen konkurssin sitä pistäisi pystyyn tai olisi pistämättä, mutta sehän me nähdään sitten. Emme sitä vielä tässä kohtaa mieti, koska tässä on halleluja niin paljon aikaa tuohon kevääseen, että ei paljon kannata. Mutta joo, sellainen oli tämä torstaipäivä. Tänään on torstai. Tänään ei ole perjantai, kun tänään on vielä torstai. Mutta silloin kun tämä video on tonne mennynnä, niin silloin varmaan onkin sitten jo perjantai ja silleen. Et ei muuta kuin illan jatkoa vaan sitten.